Seppänen poikittain Tuomaiselle. Tuomainen ränniin, 13 sekuntia erää pelaamatta, TPS ei pääse paikoille, kiekko pyörii Tuomassa. Vielä 7 sekuntia, tämä erä on valmis. Nyt tulee rangaistus sitten tästä, kiekko vielä maalin eteen ja Backlundilta jälleen hyvä torjunta, mutta Kärpille tästä Ivan Humlu ottaa jäähyn, mutta sekunti erää on vielä jäljellä. Mutta tuleeko sieltä myöskin Tepsille rangaistus, niin ei ainakaan tällä hetkellä siltä näytä. 39-59, Ivan Humlu 2 minuuttia. Tepsillä 5-2 toisessa erässä, Kärpillä 4. Tässä näin se osuu kyllä tämän taklaus Virtalan päähän aika lailla. Kyllä, tämä on päähän kohdistunut taklaus ja Ivan Humlin peli päättyy siihen. Kaikki tietysti voi